lyhyeltä. Joo, elikkä moi. Tää on tämmönen esittelyvideo. Elikkä tässä on tosi huono laatu, koska tää on webkameralla. Jep, ja meillä oli niinku kamera, mutta USB-johto unohtui. Traagista. Jep, elikkä tää niinku... Joo, elikkä... Se näkyy vähän sellainen tyhmästi, mutta ei siinä mitään. Se on mun ponga. Niin. Elikkä mä vähän vaaleanpihuksinen. Mä oon Attu. Mä oon vähän tummanpihuksinen kuin Attu. Mä menisin sanoa, että mä oon vähän tummempi kuin Attu. Joo. Ei mennä vertaamaan, että kumpi on tummempi. Mä oon tummempi. Etkä ole? Oh my god. Okei. Mä saan rusketusta paremmin. Joo. Tuilpa kiinni. Joo. Kiitos. Eli mun ääni kuulostaa tästä ihan tyhmältä. Mäkin on semmonen niinku vitu helaari tässä, että niinku ei siinä mitään. Eli ei Koska kiitos tää siitä kommenttia. Koska tää muokkaa tää ääntä ihan vitsisti, kun tää Niin kone ei oo mikään maailman paras. Joo, mä tiedän. Niin. Sit se on vähän tyhmää. Niin. Et mulla ei oikeesti oo tommonen ääni. Joo, toi on siis se Ellu. Mutta me ajatteltiin, että jatkossa meillä tulee semmosia vähän länskempiä videoita kuin tää. Niin. Elikkä siinä niissä videoissa me tehdään kaiken näköistä. Sit vuodenkin päässä, jos me vielä jatketaan tätä kanavaa, niin sit mä vissiin, sit mä saan oman ponin. Joo, mäkin saan hevosen. Mä otan hevosen tai ponin, en mä tiedä, ehkä vuonahevosen. Mut se on poni. Siis nyt kiinnostaa oikeasti. No jaa. Elikkä... Niin ja sit me tehdään kaiken näköisiä haasteita ja tommosia. Et niinku sit tulee aika kivaa. Niin, seuraavan videoon me toivottais kysymyksiin vastaukset. Eli mä nyt toivottais, että laittaisitte tuonne kysymyksiin, että me voitais vastata. Se on kommentteihin. Ei sit kiitos oikeesti mitään ilkeät kommenttia, koska ne kenellä on niinku oma kanava, niin ne varmaan niinku tietää, että se ei oo kauhean, et siitä ei tuu kauhean hyvää mieleen. Jos on niinku jotain, että te ootte vitu paskoja, miksi te teette videoita, kun te ette edes osaa mitään, jumalauta. Miksi te laitatte YouTubeen naamanne? No minne muuallekaan. Sitten pitäisikö joku niinku jotain parempaa niinku videopalvelua. Mut joo, mun hieno. Joo, elikkä... Tässä tulee aika paljon niinku... Ei valituksia, että te varmaan kuulette, että ymmärrätte mistä on kyse, mutta... Toivottavasti, että tää sit jatkossa on niinku tämmöstä. Että me käytetään ihan kameraa. Joo. Jep. Hei, näytä nainen kuva. Enkä näytä. Siis ei se tykkää semmosesta julkisuudesta. Ei kun... Okei. Sit mun poikaystävä näyttää täältä, odottakaa hetki. Hetki kestää. Mä otan semmosen sotan kuvan. Se on ihana. Sitten jotkut muut niinku, ketkä ei niinku, ne ei ois niinku koskaan olleet minkäänlaisessa suhteessa varmaan senkaan, niin sit niinku niillä on ihan turha mennä sanoa, että toi on kuule ihan mun poikaystävä, vaikka se on oikeasti mun, että odottakaa hetki, mä oon kuvia siitä. Niinku, silleen kivasti. Ja et se ei löydä nyt sitä oikeeta. Kuvaa sitä kaikkein parhainta. Jep. Siitä on kauhean paljon kuvia. Joo. Odottakaa hetki. Hei, tää video kestää jo yli 3 minuuttia. No ei se haittaa. Näytät sen. Tää on vähän huono kuva, mut... Noin. Se on ihana söpö pikku pallereiku. Joo, mutta ei siis mitään muuta kuin että... Joo, ja toi on Attu, mä oon Ellu ja tilatkaa meidän kanava. Kiitos! Joo, moikka! Love ya!